Typeryys tulee. Olemmeko valmiita? Kiire, kahvi, keskeytykset. 3 manifestaatiota suomalaisen työelämän typeryydestä. Työmme on mahtavan täynnä vastaavanlaisia typeryyksiä. Typerä työ luo kärsimystä ja kärsimys luo merkitystä. Kärsi, niin kirkkaamman kruunun saat. Sitten on lupa levätä, kun maailma on valmis. Enemmän on parempi ja typerä pääsee enemmällä. Olen itse ottanut käyttöön kaikki mahdolliset typerät työtavat ja voin ylpeänä kertoa, että minä olen saanut omasta työnteostani tehtyä täyttä helvettiä, pelkkää kärsimystä. Ja se on ihanaa, päivät täynnä kiirettä, pirstaleisuutta ja stressiä. Ja nyt haluan, että kaikki meistä pääsevät kiinni tähän samaan nautinnolliseen kärsimykseen. Työstämme tulee jatkuvasti kuormittavampaa. Meillä on kasvava paine saada enemmän aikaan vähemmillä resursseilla. Samalla työn typeryys voi hyvin, se kasvaa ja se skaalautuu. Olemmeko kansakuntana kykeneviä pysymään esimerkiksi amerikkalaisten perässä typeryyden aikakaudella? Usein meitä ei uuvuta ja turhauta niinkään työn määrä, vaan työn typeryys. Kävipäs typerästi ja menetin kohdan, missä olen menossa. Ihmiset heräävät aamuisin tuottavuusvelassa, jota he yrittävät lähteä kuromaan kiinni. Jotkut työn sankarit selviytyvät päivästä ja pääsevät nollasaldoon. Moni kuitenkin katsoo työlistaansa, että ei ollut riittävä ihminen tänäänkään. Väki monitoheloi päivät pitkät viestitulvan ja palaveriviidakon keskellä. Töitä painetaan kiireessä ja hikihatussa. Projekteja on iso liuta ja koordinoivaa metatyötä ja tapaamisia niin paljon, että kaikki aika menee töistä puhumiseen, eikä varsinaisia töitä ehdi tehdä ollenkaan. Joku voi kokea, että minä olen älykäs, en typerä. Nämä eivät kuitenkaan sulje toisiaan pois, sillä typeryys on viisauden vastakohta. Ja älykkyys on vain kapasiteetti, jota ihminen voi käyttää muun muassa typeryyteen. Mitä älykkäämpi ihminen on, sitä suurempi typeryyskapasiteetti hänellä on, ja sitä suurempiin typeryyksiin hän kykenee. Maailma on täynnä esimerkkejä, kuinka älykkäät ihmiset toimivat älykkään typerästi. Avaa vaikka päivän uutiset. Kiitos informaatioaikakausi. Sinun ansiostasi voimme kantaa töitä taskussamme aamusta iltaan sekä olla jatkuvasti sähköjänismäisen reaktiivisessa tilassa punaisten palluroiden ja tulipalojen keskellä. Ylinopea reagointi ja Teamsin vihreä valo ovat nykyään kuin ahkeruuden pinssejä rinnassa. Miksi ihmeessä käyttäisimme teknologiaa vähentämään tekemistä, kun voimme sen avulla olla monessa palaverissa yhtä aikaa ja kiristä ruuvia entistä tiukemmalle? Ihmiset palavat loppuun tehokkuuden ja sen tärkeimmän, eli lisäarvon tuottamisen alttarilla. Moni on työssään kuin Ikaros, joka lentää siimien palamisen partaalla, mutta kokee sen hyväksyttävänä uhrauksena, jotta voi edetä uralla ja ansaita olemassaolonsa. Koska olemmehan jollekin suuremmalle velkaa olemassaolostamme ja meidän täytyy todistaa arvomme. Otsa hiessä sinun on hankittava leipäsi ja joutilailla käsillä piru ilkitöitänsä teettää. Jokainen meistä tekee joskus töitä typerästi. Typeryys on jo voittanut. Olen niin onnellinen, että yli 550 ihmistä on ilmoittautunut kuuntelemaan typerän työn manifestia parhaalla työajallaan. Typeryys on virus, joka tarttuu ja leviää. Sitä vastaan on turha taistella, on vain helpompi antautua sen leviämiselle. Meillä on kuitenkin vielä viisauspakanoita, jotka yrittävät pitää yllä illuusioita siitä, että voisimme toimia kestävästi. Mitään tärkeää ei kuitenkaan tapahdu ilman puurtamista ja kärsimystä. Siddhartha Gautaman alias Buddhan jaloista totuuksista ensimmäinen oli: elämä on kärsimystä. Vessi Junalaisen alias Vedhan jaloin oppi on: työ on kärsimystä.
Työmme on jo upean täynnä erilaisia typeryyksistä johtuvia kärsimyksiä. Jos kuitenkin ajatellaan ihanteellisen typerää suomalaista työelämää, meillä on vielä paljon tekemistä. Typerän työn takia menetetään aikaa, rahaa ja hyvinvointia. Siitä kärsivät niin yksilöt, organisaatiot kuin yhteiskunnat. Eli typeryydestä ei tarvitse maksaa muuta kuin terveys, merkitys ja onnellisuus. Ja näin on hyvä. Suomi voi olla typerän työn esikuva, maailman typerimmän työelämän maa, jossa kaikki ovat loppuun palaneita, eikä kukaan saa aikaan mitään järkevää. Makaamme lopen uupuneen toimintakyvyttöminä kilpailuyhteiskunnan raunioilla, mutta silti lepäämme vasta haudassa. Kiireen, kahvin ja keskeytysten nimeen. On aika typeröidä, on aika kärsiä, on aika herätä.